Hei, tervetuloa meidän kotisohva studioomme. Me olemme Annukka ja Tommi Suonpää Harivalan helluntaiseurakunnan pastoripariskunta. Tänään meillä on aiheena ihminen kolmiyhteisen Jumalan kuva. Ihminen on Jumalan kuva. Luomisessa Jumala loi ihmisen yhteyteensä. Ihmisen tärkein tehtävä on tuottaa kunniaa Jumalalle. Jumala on iankaikkinen ja hänestä on kaikki lähtöisin. Jumalan kolminaisuus oli läsnä luomisessa. Ensimmäisessä Mooseksen kirjassa, sen ensimmäisessä luvussa jakeessa 26 on kirjoitettu, Jumala sanoi, tehkäämme ihminen kuvaksemme, kaltaiseksemme, ja hallitkoon hän meren kaloja, taivaan lintuja ja koko maata sekä kaikkia maan päällä liikkuvia isoja ja pieniä eläimiä. Jos Jumala ei olisi kolmiyhteinen, hän olisi tässä sanonut seuraavasti. Teen ihmisen kuvakseni kaltaisekseni. Sen sijaan Jumala sanoi me muodossa. Tehkäämme ihminen kuvaksemme, kaltaiseksemme. Tässä videossa pohdimme ihmistä Jumalan kuvana, Jumalan kolminaisuuden todellisuutta ja sisältöä sekä sitä, mikä turva on kolmiyhteisessä Jumalassa. Ensimmäiseksi pohdimme, mitä tarkoittaa olla Jumalan kuva. Kun katsot itseäsi peilistä, montako ihmistä näet? Tietysti vain yhden. Siitä huolimatta olet huikean monitahoinen olento, rakastavan Jumalan kuva. Jumalan tahto on, että sinä opettelet rakastamaan sitä kuvaa, jota itsesi nähdessäsi peilistä mollaa. Se ei ole itserakkautta, vaan sitä tervettä itsensä rakastamista, josta Raamattu puhuu ja joka parantaa sinua. Sinä olet ehdottoman yksi, mutta samalla ehdottoman monitahoinen. Raamatussa kerrotaan, että ihminen on henki, sielu ja ruumis, kolminainen ykseydessä. Luetaan ensimmäistä tessalonikalaiskirjasta nyt. Luvusta 5, jakeesta 23. Itse rauhan Jumala pyhittäköön teidät kokonaan ja säilyköön koko teidän henkenne, sielunne ja ruumiinne nuhteettomana meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen tulemukseen. Sinä käyt jatkuvaa vuoropuhelua itsesi kanssa ikään kuin sinä olisit useampi kuin yksi. Sinun ruumisi viestittää tarpeistasi ja ympäristöstä aistien välityksellä. Sinä pohdit ja ajattelet, analysoit ja puhut. Sinä arvioit asioita arvojesi ja moraalin kannalta. Hyväksy tosiasiana se, että sinäkin olet ihme, josta on siis aihetta kiittää. Sinussa on syvä alitajunnan taso, joka prosessoi asioita päivällä ja yöllä. Sinulla on tietoinen taso, kun nukut, koet erilaisia unen vaiheita. Sinulla on lähi- ja pitkäkestoinen muisti. Sinä olet vuoropuhelussa ympäristö- ja toisten ihmisten kanssa. Sinä toimit. Aikuisena sinulla on 100 000 miljardia solua, jotka toimivat omina yksikköinä ja yhteisesti. Jokaisessa solussa on DNA, jossa on 3,2 miljoonaa koodiparia, muodostaen ihmeellisen fyysisen elämän tietokoneohjelman. Ihmisen ykseys ja kolminaisuus kuvaa Jumalan ykseyttä ja kolminaisuutta, koska ihminen on Jumalan kuva. Koska viimeksi mietit, että olet Jumalan kuva,
ihan huippua. Olet maailmankaikkeuden luojan kuva. Ihminen Jumalan kuvana heijastaa alkuperäänsä, eli Jumalaa. Mutta äärimmäisen vajavaisesti kuva on vain kuva, ei itse Jumala. Jumala on ehdottomasti yksi, mutta samalla hän on Isä, Poika ja Pyhä Henki. Kolminaisuutta voisi kuvata myös veden kolme olomuotoa, jää, vesi ja höyry. Tai kolmi apila, jossa apilalehti on yksi kokonaisuus, mutta siinä on kolme uloketta. Lisäksi kolminaisuutta voisi kuvata kolmio. Kukin kärki on yksi Jumalan persoonista ja samalla kolmio on koko jumaluus. Ymmärrämme, että nämä on nyt vain tämmöisiä pieniä vertauksia. Mitä tarkoittaa olla Jumalan kuva? Selvästikään Jumala ei luonut ihmistä täsmälleen kaltaisekseen. Meitä erottaa aineellinen ruumis. Me ihmiset olemme heijastuksia Jumalan suuruudesta. Esimerkiksi luovuus, äly, puhekyky ja vapaa tahto on Jumalan kuvaa. Raamatun tutkijat ovat sitä mieltä, että koko ihmisen minuus heijastaa Jumalaa. Ihmisistä ei koskaan tule täysin Jumalan kaltaisia, mutta meillä on kyky heijastaa hänen olemustaan rakkauden, kärsivällisyyden, anteeksiantamuksen, uskollisuuden ja laupeuden kautta. Se, että on luotu Jumalan kuvaksi ja heijastaa monia hänen luonteenpiirteitään, antaa lujan pohjan itsetunnolle. Ihmisarvo ei perustu saavutuksiin, omaisuuteen, ulkoiseen vetovoimaan, maineeseen tai kunniaan. Koen sanoa sinulle, joka olet uupunut väärien ihmisarvomittarien tuomien paineiden alle, että Jumalan sanasta voit löytää sen oikean ihmisarvomittarin. Koska olemme Jumalan kuvia, voimme arvostaa itseämme. Itsensä väheksyminen onkin kuin Jumalan työn ja hänen antamiensa kykyjen väheksymistä. Kun tietää, että on arvokas, on helpompi rakastaa Jumalaa, tuntea hänet henkilökohtaisesti ja toimia lähellä olevien ihmisten hyväksi. Valitettavasti synti on rikkonut tämän kauniin Jumalan kuvan ja usein me katselemme säröisen peilin kautta kuvaamme ja toistemme kuvaa. Ne peilit vääristävät sitä kuvaa, jota Jumala heijastaa. Jumala lähetti Jeesuksen sovittamaan synnin. Ja luenkin tähän liittyen nyt roomalaiskirjeestä luvusta 5 jakeen 11. Emmekä ole ainoastaan sovitettuja, vaan me jopa kerskaamme Jumalasta Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta, jonka kautta olemme nyt saaneet sovituksen. Toiseksi pohdimme Jumalan kolminaisuuden todellisuutta ja sisältöä. Se, mitä ajattelemme tai ymmärrämme, ei luo todellisuutta. Jumala oli olemassa ennen kuin sinun tai minun järkeä oli. Kaikki, mikä on pääkoppasi ja minun pääkoppanikin ulkopuolella, on riippumatonta siitä, mitä sinä ajattelet tai minä ajattelen. Eräs älykäs kristillisen koulun rehtori totesi, että ei Jumala olisi Jumala, jos ihmisen äly sen ymmärtäisi. Jopa se, mitä sinä itse olet, on riippumaton kyvystäsi ymmärtää. Tuskin ymmärrämme, että koostumme 100 000 miljardista solusta.
Entä koko maapallon eliöstö tai maailmankaikkeuden mittaamaton avaruus ja miljardit tähdistöt? Minkään näiden olemassaolo ei riipu meidän kyvystämme ymmärtää. Järkeä toki tarvitsemme ajalliseen elämäämme, mutta sen kapasiteetti on rajallinen. Mikäli kiellämme sen, mitä emme ymmärrä, joudumme lopulta kieltämään kaiken. Jumalan ykseys ja kolminaisuus kuuluu tähän kategoriaan, jota emme voi järjellisesti täysin käsittää. Voimme raapaista sen pintaa pohtimalla sitä, millaisia me ihmiset olemme. Uskomme, että Raamatun ilmoittama kristinusko on uskoa yhteen Jumalaan, joka toimii ja ilmoittaa itsensä kolmessa persoonassa. Pidämme tärkeänä, että kolminaisuusopin perustana on usko yhteen jakamattomaan Jumalaan, Isään, Poikaan ja Pyhään Henkeen. Lahkoissa Jumalan kolminaisuus pyritään kieltämään tavalla tai toisella. Jeesuksen jumaluutta vähätellään tai Jeesuksen ihmisyyttä ja niin edelleen. Mutta kolminaisuuteen liittyen se pyritään kuitenkin kieltämään. Ja tämä onkin hyvä varoituskello meille kaikille. Raamatun ilmoittaman Jumalan rinnalla ei ole olemassa muita jumalia. Eikä Jumalan kolminaisuus merkitse kolmea jumalaa. Sekä vanha että uusi testamentti julistavat uskoa yhteen Jumalaan. Ja luenkin nyt Markuksen evankeliumista sen luvusta 12. jakeesta 28 jakeeseen 30. Muuan kirjanoppinut oli kuullut heidän väittelynsä ja havainnut Jeesuksen vastanneen hyvin. Hän tuli nyt Jeesuksen luo ja kysyi häneltä, mikä on tärkein kaikista käskyistä. Jeesus vastasi, ensimmäinen on tämä. Kuule Israel, Herra meidän Jumalamme, Herra on yksi. Rakasta Herraa sinun Jumalaasi kaikesta sydämestäsi ja kaikesta sielustasi ja kaikella ymmärrykselläsi ja kaikella voimallasi. Oppi Jumalan kolmi yhteydestä pureutuu uskon ytimeen. On kysymys siitä, kuka Jumala on ja millainen hän on. On ymmärrettävä, että olennaista rajattaessa kristinuskoa kaikkiin muihin uskoihin ja uskontoihin on kysymys Jumalan persoonasta. Raamattu on se, joka määrittelee Jumalan. Tai paremmin sanottuna Jumala on määritellyt, ilmoittanut itsensä Raamatussa. Roomalaiskirjeen 10. luvussa jakeessa 9 sanotaan, jos sinä siis tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on herättänyt hänet kuolleista, niin sinä pelastut. Alkutekstissä kreikan kielen sana kyrios, eli Herra, vastaa suoraan heprean sanaa Adonai, jota käytettiin, kun ei haluttu turhaan lausua Jumalan nimeä. Puhuttaessa siis Herrasta tarkoitettiin aina Jumalaa, Israelin Jumalaa. Tunnustamalla, että Jeesus on Herra, tunnustetaan siis, että Jeesus on Jumala. Jeesuksen jumaluuden tunnustaminen on ehto pelastukselle, joka on ehto taivaaseen pääsyyn. 5. Mooseksen kirjassa luvussa 6 jakeesta 4 jakeeseen 5 on kirjoitettu, kuule Israel, Herra meidän Jumalamme, Herra on yksi. Rakasta Herraa, sinun Jumalaasi, koko sydämestäsi, koko sielustasi ja kaikella voimallasi. Tässä käytetty sana yksi on heprean sana ehad ja se tarkoittaa yhdistetty yksi. Kolminaisuus tulee tässäkin esille. Profeetta Jesaja
sai myös noin 700 vuotta ennen Jeesuksen syntymää tuoda julki Jumalan selkeän suunnitelman, jossa Jumala itse astuu maailman historiaan pelastajana. Tässä viitataan Jeesuksen syntymään. Ja luenkin nyt Jesajan kirjasta luvusta 9 jakeen 5. Sillä lapsi on meille syntynyt, poika on meille annettu. Hänen harteillaan on herruus ja hänen nimensä on ihmeellinen neuvonantaja, väkevä Jumala, iankaikkinen isä, rauhan ruhtinas. Eli tässä näemme kuvan 100-prosenttisesta ihmisestä, mutta samalla 100-prosenttisesta Jumalasta. Kastekäskyssä sanotaan Matteuksen evankeliumissa luvussa 28 jakeessa 19, kastakaa heidät isän, pojan ja pyhän hengen nimeen, ei nimiin, siis vain nimeen. Kreikan kielestä, siis alkukielellä, voimme nähdä, että tämä kohta viestittää meille Jumalasta, jonka nimi on Isä, Poika ja Pyhä Henki. Kolmanneksi pohdimme, mikä turva on kolmiyhteisessä Jumalassa. Jumalan kolminaisuus puhuu meille siitä, että hyvä Jumala ympäröi meidät joka puolelta jokaisena elämämme hetkenä. Samalla meillä on selkeä uskomme kohde, Jumala. Tämä Jumala lähestyy meitä isänä, joka pelastaa meidät pojassa, Jeesuksessa, ristin kuoleman ja ylösnousemuksen kautta. Sekä täyttää meidät läsnäolollaan pyhässä hengessä. Jumala on lähde, turva ja täyttymys. Joskus mietimme, miten Jumalaa pitäisi rukoilla. Voimme rukoilla yleisesti Jumalaa, lähestyä taivaan Isää tai Isää Jeesuksen nimessä ja pyhässä hengessä tai Herraa Jeesusta tai Pyhää Henkeä. Olennaista on ymmärtää, että olemme kolmiyhteisen rakastavan, armollisen Jumalan kanssa tekemisissä. Voimme lähestyä häntä Jeesuksen kautta. Voimme luottaa, kun sydämestämme rukoilemme erään humoristisen savolaismummon viisauteen. Kyll hyö sit keskenään soppii, kuka tulee vastaamaan. Olemme halunneet rohkaista sinua arvostamaan itseäsi, sillä sinä olet kolmiyhteisen Jumalan kuva. Olemme myös halunneet tuoda esille Jumalan kolminaisuuden todellisuutta ja sisältöä sekä sitä turvaa, joka on kolmiyhteisessä Jumalassa. Päätämme psalmin 91, jakeen 14 Daavidin sanoihin korkeimman suojeluksesta. Koska hän on kiintynyt minuun, minä pelastan hänet. Minä vien hänet turvaan, koska hän tuntee minun nimeni. Rukoillaan. Rakas taivainen Isä, on niin turvallista lähestyä sinua, suurta Jumalaa, Isää, Poikaa, Pyhää Henkeä. Kiitos, että sinä avaat meidän ymmärrystämme lisää, kuinka suuri sinä olet. Kuinka rajoittamaton, kuinka mittaamaton, kuinka valtava sinä olet. Kuinka sinä olet meidän turvamme, meidän voimamme, meidän apumme. Kaikki on sinussa. Me kiitämme todella kaikesta hyvästä, mitä sinä olet meille antanut ja kuinka tulet meitä kaikkia auttamaan ja antamaan meille kaikille sitä ymmärrystä ja viisautta, millainen Jumala meillä on. Aamen. Ole siunattu. Siunausta sinulle, upea kolmiyhteisen Jumalan kuva. Hei hei!